Espoolaiseen omakotitaloon asennetaan ympäristöystävällisempää lämmitysjärjestelmää. Lämpöpumpun toimittanut yritys on huomannut liiketoiminnan selvästi vauhdittuneen viime vuosina. Aikaisemmin ei näkynyt sillä tavalla, mutta nyt tällä hetkellä asiakkaat ajattelee yhä enemmän ilmastonmuutosta samalla, kun ne valitsee lämmitysjärjestelmää. Tänään julkaistun raportin mukaan muidenkin yritysten pitäisi oppia paremmin näkemään ilmastoherätyksen tarjoamat bisnesmahdollisuudet. Suomalaisista suurista pörssiyrityksistä vain joka kolmas on kehittänyt tuotteitaan tai palveluitaan ilmastonmuutoksen näkökulmasta. Företagen har hög grad av insikt, men vi saknar konkreta exempel på strategier och actions för att minska utsläppen. 500 maailman suurinta yritystä vertailleen raportin kirjoittaja kehottaakin yrityksiä pikaisesti miettimään, miten ilmastonmuutoksen varautumisella saisi tehtyä rahaa. A good example is say the information and communication technology industries. If we have a video conference or we have an audio conference or we share documents, this means we don't have to travel. Investors see the way the world produces and consumes energy is changing and they want to find the next Google and Microsoft and so on. Autoteollisuus on ollut hyvä esimerkki. Toyotan hinnan nousu, siis myöskin kurssinousu oli erinomainen. Ja kyllä aika moni meistä brändää Toyotan niin kuin ympäristöystävälliseksi. Lämpöpumppuyritys näyttää, että ilmastoystävällinen voi olla myös tuottava. Tulevaisuudesta mä näen sen valoisana. Tavoitteet on kasvaa tasaisesti semmoinen suunnilleen 50% kasvua vuodessa.